Nyt meille vakuutellaan, että olemme 8. kerran maailman onnellisin kansa. Tämähän näyttää jo täydelliseltä. Ok, voihan se olla, että tämä tutkimus ja sen muotoilu ja kysymyksen asettelu on antanut juuri tällaisen lopputuloksen. Mutta kun arkikokemus siitä, mitä ympärillä me näemme ja koemme, muistuttaa lähinnä vapaata pudotusta. Olisiko paljastavampaa myös mitata, millaiset asiat korreloi näiden maiden ja niiden kansalaisten kokemukseen onnellisuudesta? Onko esimerkiksi niin, että tietynlainen sinisilmäisyys vallankäyttäjien ja median kykyyn saada asiat näyttämään paremmilta tai ainakin toisenlaisilta kuin ne todellisuudessa ovat? Ja pahimmillaan jopa niin, että nekin toimet, jotka lopulta ovat selvästi kansakuntaa ja hyvinvointia tuhoavia, näyttäytyy jostain käsittämättömästä syystä pelkästään hyviltä ja oikeutetuilta.